Tosi TV-uutisista hyvää päivää. Uutiset teille toimittaa Mikko Forst. Viime sunnuntaina Big Brother-talosta häädettiin viidentenä asukkaana Roope. Aiemmin talosta on häädetty Pia, Niko, Sasa ja Minna. Tällä viikolla kaikki Big Brother-talon asukkaat ovat häätöäänestyksessä ja kaksi asukasta lähetetään sunnuntaina katsoja-äänien perusteella kotiin. Häädettyjen tilalle otetaan 4 uutta asukasta. Big Brother-talosta häädetty Roope paljasti Seiska-lehdelle, että hän on saanut monenlaista palautetta touhuistaan PP-talossa. Roopen käytöstä on arvosteltu hänen Instagram-tilillään kärkkääksi, mutta se oli hänen mukaansa tarkoituskin. Suurin osa Roopen saamasta palautteesta on kuitenkin ollut positiivista. Big Brother-talosta kauden alussa poistunut Sini on antanut ensimmäisen haastattelunsa talosta lähtemisen jälkeen. Sini poistui talosta kuultuaan, että hänen miehensä oli jättänyt avioerohakemuksen. Tämän jälkeen hänet myös siirrettiin syrjään työtehtävistään miehensä perustamassa asianajotoimistossa. Satakunnan kansalle annetussa haastattelussa Sini kertoo, että kaikesta huolimatta hän voi hyvin eikä kadu osallistumista Big Brotheriin. Temptation Islandista poistuivat keskiviikon jaksossa Viivi ja Lance. Toisen iltanuotion tapahtumat olivat Viiville liikaa. Viivi kertoi, että kokemukset saarella alkavat tuntua hänestä liian raskaalta henkisesti. Ohjelman jälkeen eronneet Viivi ja Lance olivat temppareissa mukana toista kertaa. Viivi kommentoi Seiskalle voimansa hyvin ja eron olleen hänen mielestään ainoa oikea ratkaisu. Temptation Island Suomen seuraava kausi kuvataan Levillä. Ohjelman juontaja Sami Kuronen kertoi asiasta keskiviikkona omalla Instagram-tilillä. Haku 9. kaudelle on parhaillaan käynnissä. Oikein hyvää perjantaita ja tervetuloa 360 median Tosi TV-radion pariin. Minä olen Pekka Loukkala ja juontoparini on Aleksia Tänä. Oikein hyvää perjantaita munkin puolesta. Tänään me puhutaan Tosi TV:stä ja päästään kuuntelemaan muun muassa radiorealitya. Mutta ennen sitä palataan kuitenkin vielä noihin äsken kuultuihin uutisiin. Ja nämä äsken kuulleet uutiset teille luki Mikko Forsman, joka on luotajaltaan Tosi TV-kriittinen. Tervetuloa Mikko. Kiitos paljon. Minkä verran Mikko seuraat Tosi TV:tä? No kyllä mä itse asiassa jonkun verran seuraan, että toi Tempparit ei ole hirveä suosikki, mutta BB on sitten semmoinen, että sitä on tullut katsottua nyt aika paljon. Et ehkä mä oon semmoinen kävelevä esimerkki siitä, kuinka koukuttava tämä BB:kin voi olla, että mua ei loppujen lopuksi hirveästi se kiinnosta. Meillä on vaimon kautta ollut toi 247, mitä hän on kattonut enemmänkin. Ja kyllä siinä vaan aina käy sille, että kun itsekin sohvalla istuu, niin siihen jää jumiin. Ja sieltä on tullut niin kuin nopeasti mielenkiintoisia juttuja eteen ja jopa itsellekin semmoista suosikkihahmoa. Aika paljon tällä hetkellä noita meneillään olevia sarjoja tulee katsottua. No, millaisia ajatuksia sulle, Mikko, herättää nyt parhaillaan käynnissä oleva kaikkia PP-talon asukkaita koskeva huutoäänestys? Mun mielestä se on hieno juttu ja se on varmaan semmoinen, että tuolla tuotannolla on ollut niin kuin tiedossa se semmoinen työkalu, että he voi sitä jossain vaiheessa käyttää. Ja nyt on ruvennut olemaan noissa häätöäänestyksissä samat nimet paljon, niin ehkä se on niin kuin varmastikin harkittu ratkaisu. Ja sitten ne seuraukset nähdään sitten vasta ensi viikolla, että miten ne asukkaat reagoi ja miten yleisö reagoi siihen. Mutta todennäköisesti nyt tulee sitten semmoisia yllätyksiä ainakin noille asukkaille, että sieltä saattaa poistua joku semmoinen henkilö, mitä hän on pitänyt vaikkapa toisena suosikkina tämän Roopen jälkeen, mitä monet sanoo, että Roope olisi suosikki. Että sieltä saattaa joku yllättäväkin lähteä nyt. Joo, mä veikkaan, että tämä on semmoinen, että tuotanto on, tämä on siis vaan mun omaa spekulaatiota, mutta esimerkiksi Jodelissa on paljon keskusteltu siitä, että siis tämä kausi olisi tosi tylsä ja että jotenkin, että ne asukkaat siellä talossa, että niistä ei saa tarpeeksi irti semmoista niin sanottua kontenttia, niin voi olla, että tuotanto on sitten vähän niin kuin ottanut koppia näistä esimerkiksi Jodelissa käydyistä keskusteluista ja sen takia sitten pistänyt näppinsä peliin ja häätää sitten sieltä 2 asukasta ja ottaa 4 tilalle, että jos sinne saataisiin jonkunnäköistä actionia esimerkiksi sinne taloon. Mutta mitä sitten, kun PP Sini lähti talosta muutama viikko sitten aika dramaattisissa tunnelmissa, niin kuin tuossa äsken uutisissa kuultiinkin, niin onko tämä Sinin tilanne nyt esimerkki semmoisista Tosi TV-huonoista puolista?
No se varmaan vähän riippuu sitä, että miltä kantilta sitä katsoi. Loppujen lopuksi hän lähti aika aikaisessa vaiheessa eikä hirveästi kerennyt hölmöillä. Että jos ton takia tuli avioero ja menetti työnsä, niin ne varmaan se avioero varsinkin niin on sitten ollut jo vähän odottelemassa, että tuskin toi on niin kuin ainut syy. Mutta tota, niin kuin hän itsekin sanoi, että ei kadu sitä lähtemistään, niin ei sitä varmaan niin kuin hänen kannaltaan voi pitää huonona esimerkkinä. Mutta ehkä toi on esimerkki sitten niille, ketkä on kiikun kaku, että hakeutuuko, tai sitten muillekin näille asukkaille, ketä siellä on. Mitä se voi sitten niin kuin aiheuttaa suuriakin elämänmuutoksia, tuommoinen osallistuminen. Et se vähän riippuu siitä, miltä kantilta sitä nyt katsoo. Osaatko sä nimetä jotain semmoista, mikä olisi niin kuin ihan oikeasti täydellinen esimerkki tosi TV-huonoista puolista? Jotain semmoista kuvitteellista tilannetta? No se valmista esimerkkiä ei tule meille, mutta kuvitteellinen voisi olla just se, että ihminen laitetaan jotenkin niin kuin tikunnokkaan ja hänen se suosio on sitten niin, kuin niin negatiivista. Mutta sitten taas on niitäkin esimerkkejä. Niin kuin tämä PP Niko, että hänhän saattoi olla alussa silleen, että hän oli hyvinkin vähän pidetty henkilö, mutta sitten sai loppujen lopuksi itsestään luotua, ihan niin kuin tuotteistettu itseensä tavallaan, että markkinoi sitten omia tapahtumia ja muita, että siinä on sitten sekin, että miten sen negatiivisen julkisuuden käytät. Mutta onhan tuossa niin kuin temppareista esimerkiksi on tullut tietoon henkilöitä, kenellä on sitten näitä osallistumisten jälkeen ollut vaikka mielenterveysongelmia. Et ehkä se on se kaikista niin kuin huolestuttavin esimerkki, mitä voi jollakin aiheutua. Ja tempparistakin on noussut esiin tällaisia kontenttirikkaita hahmoja. Esim. Ville Dan, joka on nyt tällä kaudella mukana suurimmissa pudottajissa. Mutta mikä sitten ajaa näitä pareja ja sinkkuja hakemaan temppariin? Että mikä se heidän motiivinsa? Tämän kohdan temppareissa on sellainen pari kuin Jonna ja Jussi, ja heidän parisuhteen aitoutta on epäilty niin Jodelissa kuin Twitterissäkin. Tämä parisuhteen aitous on epäilyttävää, sillä nämä kaksi tyyppiä puhuvat toisistaan koko ajan selkänsä takana suoraan sanottuna paskaa ja pettävät toisiaan, koska läheisyyden kaipu on niin suuri. Niin miksi ihmisiä hakee temppareihin? Se on varmaan suuri syy, minkä takia se tempparit ei mua edes niin paljon kiinnosta, että siinä jotenkin paistaa läpi näistä ihmisistä se, että halutaan vaan niin kuin huomiota ja suosiota ja en tiedä, onko osalla sitten ajatus, että pääsisi ihan niin kuin julkikseksi, mutta sitten loppujen lopuksi jäädään semmoiseksi ikään kuin ö-luokan julkikseksi. Niin se on varmaan, eikä se ole pelkästään sitä, että pääset näkymään telkkarissa, vaan osallahan voi olla ihan motiivina se, että heillä on Instagram-kanavat, mihin haluaa seuraajia ja toi on tietysti yksi työkalu, millä paljon niitä seuraajia saa. Jos vielä palataan vähän taaksepäin, mennään takaisin Big Brother-taloon, niin mistä veikkaat, että just Roope äänestettiin viime viikolla, viime sunnuntaina BB-talosta ulos? No varmaan joutui siihen häätöäänestykseen sen takia, että siellä ylipäätään oli 5 henkilöä. Ja se on kuitenkin melkein puolet talon asukkaista. Ja totta kai se sitten näille, ketkä häntä ei ole äänestänyt, niin on ollut yllätys, että hän on tippunut. Mutta sitten taas, kun kansalaiset häntä rupeaa äänestämään, niin siinä varmaan painaa just se semmoinen, että hän on ollut hyvin kärkäs, vähän jopa juonitteleva. Ja niin kuin olen itse sanonutkin, että on ollut jopa suunnitelma, että on niin kuin sellainen kärkäs. Niin se ei ole välttämättä sitten purru yleisöön samalla tavalla, mitä se on purru noihin muihin asukkaisiin. Että se varmaan on se syy. Mutta jos siellä ei olisi ollut 5 henkilöä häätöäänestyksessä, niin tuskinpa hän silloin olisi niiden 5 henkilön joukossa, tai niiden, jos siinä olisi ollut vaikka 2, niin niiden joukossa hän ei välttämättä olisi sitten ollutkaan. Mutta sekin on fakta, että hän on jo 3. kertaa häätöäänestyksessä, niin kyllä se niin kuin todennäköisyydet kasvaa sille, että putoaa. Palataan sitten vielä houkutusten ja viettelysten saarelle, että siellä nähtiin tällä kaudella jo aiemmin nähty pari Viivi ja Läns, jotka olivat mukana jo kuudennella kaudella, niin miksi tempparissa nähdään samoja pareja? Että voisiko se juhtua esimerkiksi siitä, että sille kyseiselle tempparinen kaudelle ei ole hakenut tarpeeksi pareja? No varmasti heitä on nähty jollain tavalla niin kuin mielenkiintoisena parina, mutta en epäile hetkeäkään, etteikö olisi suuri syy myöskin se, että hakijoita ei ole ollut niin paljon. Et nythän on ollut tuotannot vähän pulassa, kun näitä ohjelmia tulee päällekkäin tuon koronan takia. Ja varmaan se korona aiheuttaa myös sen, että niitä hakijoita muutenkin on vähemmän. Niin todennäköisesti siinä on jouduttu semmoinen
ratkaisu tekee vähän niin puoliksi pakosta. Mutta en mä usko, että jos ei heillä olisi jotain niin mielenkiintoista annettavaa, niin ei heitä silloin olisi otettu. Tästä aiheesta voisi jatkaa ihan siis tunteja, keskustelua. Kiitos oikein paljon, Mikko Forsström. Kiitos teille. Radio 360 astetta. Näkökulmia elämään. Alussa mainittiin tuo radioreality, ja se saattaa konseptina olla monille aika lailla niin kuin täysin tuntematon. Kyseessä on siis tosi radio, jossa kuvan sijaan päästään seuraamaan tapahtumia pelkästään äänen kautta. Meidän toimittajat Pekka Luokkala sekä vieraileva toimittaja Aki Korhonen otti haasteen vastaan ja testasi, että voiko reality toimia radiossa. Toimiiko tosi TV radiossa? Kokeillaan. Pekka ja Pekka ja Aki tutustuvat silakkamarkkinoihin Helsingin keskustassa. Ensimmäiseksi Ennustajasta ajassa. Ollaan 2 minuuttia ajassa. Annan teidän puhua pidempään, koska ollaan niin 2 minuuttia ajassa jälkeen. Okay. Joo. Niin, voidaan jaaritella sitten tuossa tässä seuraavassa kohdassa. Voitte mennä yli. Sen takia me tästä lennosta pidän kierrosluvua tässä. Niin joo. Juonnossa voi. Jäikö tuosta insertistä sen jingle alku kuulumatta? Ei. Vai mitä se painat tuolta? Siis se laittu sun vaan mikki oli päällä vielä. Mun. Niin se pistettiin joo. Pois. Joo, mä tajut laittaa sitä. Tulehan meillä tuolla pari ajat läpi. Esko. Tulee nyt vähän vaimeella. Joo, totta. Mä mietin samaa. No kyllä tässä chili ja paljon. Ihan selvästi ja valkosipulinen sanot, että on. No luettelen nyt vielä pari ainetta. Mä perusin, että tää tiukalla on kirkki tällä hetkellä. Aki otti kiitos. Akin kotikaupungin naapurista, Kotkasta. Milloin haettavuuden jälkeen herkkosuut tilaavat ruokaa? Mikä voi sanoa, että minne en olisi osallistumassa? Mitä? Mä olisin sanonut tuossa, että minne mä en ole osallistumassa, koska säkin sanoit, että minne et ole osallistumassa. Niin. Joo, joo, hei kerropa. Se voi olla tuoda ihan hyvää lisää, niin mä olen kanssa sitä ei kyllä voi syödä. Se vasta laittaa perää vielä, ei niin herätä Tuliko tämän jälkeen minkäänlaista pimpelipumia? Ei tule. Joo. Mutta sitten se Lapin poika niitä mustekaloja? Tämän keskustelun jälkeen tuliko? Ei tule. Ai. Tulee toi suoraan siis. Mutta tämän lahtisen jälkeen tulee linkku. Me laitetaan toinenkin mustekala-annos, koska me, joo, koska me puhuttiin äsken tuolla, että Pekka ei ole ikinä syönyt sitä. Niin menee hetki, niin passaako joku 5 minuuttia, voitte istua alas ja me luodaan teille sitten. Niin, täällä ollaan mustekala-pöydässä torilla. Pistää pissyllä mennään. Ei sentään terävillä. Mutta jäljellä ne varmaan jäskätä jopa. Mitä et ollut työn ykiä? En vaikka näkään, että mennään täällä. Kannatti tulla kautta. Tässä olisi 3 minuuttia, mutta Aki, ne on silakka markkinat. Mustekala tuo syötä. Mitä? Se oli oikein. Mä lupen, että 3 minuuttia, mutta saa vetää. Hyvää ruokaa. Ja näin kuuluisa lupettajat sanoen. 5-5. Sä oot Pekka ollut jo osallistumassa radiorealityyn, mutta pystyisitkö osallistumaan johonkin ihan siis tosi TV-formaattiin? Kyllä mä voisin osallistua ihan tosi TV-formaattiin. Mä oon miettinyt esim. The Voice of Finlandia. Sillä osaa laulaa aika hyvin ja aina saa yrittää, että saako niiden tuomareiden päät ja tuolit kääntymään. Ja oon myös miettinyt Talent Suomea, koska on hauska Veikko ja tykkää tehdä silloin, jos tällöin stand-upia ja heittää läppää. Niin voisi kokeilla niiden tuomareiden nauruhermoja siellä, että pettääkö ne vai ei.
Mutta sellainen formaatti, mihin mä en olisi menossa, olisi Big Brother, koska mä en... No mä olen niin tämmönen yksinäinen ihminen, että mä en halua olla samassa tilassa ties kuinka monta viikkoa samojen ihmisten kanssa, jotka voivat olla ärsyttäviä ja juonittelevia, niin ei kiitos. Onko sulla sitten sellainen, että sä tarvitset se omaan tilan tavallaan? Kyllä. Ei kestä tuommoista ryhmäasumista viikkoja putkeen. Ei, ja kaikkien näkee, mitä sä teet siellä, niin ei kiitos. Enkä mä haluan mennä temppareihinkaan, koska mä en halua joutua sinne iltanuotiovideoiden sinkuksi, joka juoni siellä menemään, niin ei kiitos. Mä uskon löytäväni seuraa ilman houkutusten ja viettelysten saattakin. Joo. Mulla on ehkä itellä silleen, mä katson tosi paljon tosi TV:tä, mä katon BB:tä, katon temppareita, silloin kun tuli X on the Beach Suomi, katoin sitä, oon kattonut Paratiisihotellia ja näistä sitten lähtenyt miettimään, että voisinko lähteä mukaan johonkin formaattiin. Ja kyllä mä pikkusen kallistuisin siihen, että voisin osallistua BBC:n ja nimenomaan tähän nykyiseen BBC:n, jossa se alkoholi ei näyttele niin suurta osaa, koska semmoista niinku viikkoja putkeen ryyppäämistä mä en jaksaisi. Mutta sitten taas semmoinen niinku kiva tekemisen meininki ja se, että niinku, no oishan se nyt kokemus. Se, että sä asut siellä, lähet tuntemattomia ihmisten kanssa niinku viikkojen ajaksi asumaan, tekemään päivätehtäviä, se olisi mielenkiintoista. Voisin osallistua, mutta ainoa mikä voisi mulla tulla sit vastaan on se, että kun ne kamerat tosiaan on joka paikassa, niin mä en ehkä nauttisi siitä ajatuksesta, että esimerkiksi mun suihkussa käymistä voisi seurata koko Suomi. Että jotain yksityisyyttä niin kuin itsellekin siihen elämään. Mun näitä on mielenkiintoista aina pohtia, että voisiko lähteä vai ei. Ehkä sitten semmoinen formaatti, mihin en lähtisi, niin en sitten niin kuin millään, olisi just toi X on the Beach. Ei mua nyt sinne tällä hetkellä otettaisikaan, kun seurustelen, mutta siis niin kuin jos kuvitellaan, että tulisi tilanne, mulle tarjottaisiin, että haluatko lähteä, niin en haluaisi. Ei ole jotenkin semmoinen, tykkään katsoa ohjelmaa, mutta ei mua sinne osallistumaan kyllä saisi. Joo, kyllä sitä on kiva katsoa niiden ihmisten seikkailuja siellä TV-rudoja ja miettiä, että onneksi itse en ole tuolla tai mitä tekisin toisin. Mutta seuraavaksi me pääsemme kuuntelemaan ihan oikean tosi TV:ssä mukana olleen ihmisen kanssa, nimittäin Joona Rihkola, joka oli sinkkuna temppareiden 6. kaudella. Kuunnellaan, millaisia mietteitä Joonalla on Temptation Islandista ja tosi TV-hommista. Haluaisin sanoa uudestaan. No varmasti niin kuin joissain sinkuissa se tuntuu lomamatkalta. Että onhan se aika hienoa, varsinkin jos saa kauan siellä olla. Että siellä on täydet puitteet hienossa ympäristössä. Mutta sitten varsinkin sellaiset sinkut, jotka sitten joutuu olemaan tosi paljon niin varattelun tukena, niin varmasti se voi. En nyt voi sanoa, että ihan työstä käy, mutta ei ehkä ihan samanlainen kuin lomamatka ollut minulle ainakaan kuin joillekin muille meidän kahden sinkuille. Millainen kokemus? No hyvä ja hieno kokemus, ei siinä. Kyllä mä tykkäsin kokemuksesta ja yhteen paljon saatu jäädä paljon kavereita, joiden kanssa edelleen käydään päivittäisiä asioita läpi ihan niin kuin tuotantoryhmästä asti jää sellaisia asioita. Mutta sitä on nähnyt joku sellainen elämänsä matka ja elämänsä kokemus, niin en mä ehkä ihan itselleni sellaista laskisi, mutta on hieno kokemus kaiken puolella. Mitä saisi kahteen temppareihin ihan niin kuin alun perin? Mä en tiedä, että on erittäin hyvä kysymys. Mä olin silloin vielä Intissä, kun mä hakemuksen laitoin. Me oltiin oltu iltavapailla ja sitten pienessä siinä sievässä jätkien kanssa ajateltiin, että tempparihaku on päällä. Ja mä yritin saada sitä yhtä tupalaista laittaa hakemuksen, mutta sitten se jotenkin kääntyi siihen, että mun se hakemus pitää laittaa. Ja
sitten pienessä siirrassa laitettiin meikäläisellä hakemus ja sieltä tuontajalle soitti ja tarvitsi tulla haastatteluun ja mä olin vaan silleen, että no kaipa mä nyt sitten voin tulla, niin kurkku salataan ja painoin sinne haastatteluihin ja vaihdoin sitten vaatteet siellä jossain toimistossa. Sitten se tuli vaan lähdettyä, että se kuulosti hauskalta reissulta ja jonkin verran sarjaa oli kattonutkin. Se oli nyt pätkäs aika kovaa. Tämä on komiikka. Ja et oliko se, niin kuin se oleminen siellä sellaista, niin kuin mä olin kuvitellut? En mä tiedä, mua ehkä vähän ennen kuin mä lähdin. Olisiko hyvä, jos sanotaan tämän jälkeen, että kaikki kamerat on ihan hirveästi, jos sillä ei ollut kamera edessä. Että parempi haastattelu tulee podcastiin taas, tai? Mä ajattelen, että se olisi ehkä vähän. Ei sitten, kun se tulee kuitenkin sitten podcastina ulos. Tosiaan kyllä loppuanalyysin. Koko ajan on jotain tekemistä ja koko ajan mennään tekemään jotain. Ja, mutta se oli aika hyvin rytmitetty, että olihan meillä aikataulu siellä. Se sanoi siinä, että hän pelasi, että mitä minäkin päivän tehdä, siellä vapaa-aikana, niin ne pelasi vuottia hirveästi. Niin voisi heittää tietysti jonkun semmoisen, että niin vähän kyllä olisi uskonut, että temppareissa niinku mutta sitten niinku kaikki bileet iso, sun, tai niinku jotenkin niin, siihen kortin pelaa. Kyllä se TV:ssä on ihan erinäköistä. No en mä tiedä, ei. Tapahtuu todella paljon asioita, mitä ei sitten TV:ssä näytä. Kyllä se vähän niin kuin itselle. Kyllä niitä pitää tehdä ne bilekki siellä valmiiksi, ne tiikot, jotka ei pääse tekemään. Kortin peli ei kuulosta ihan tommoselta nuorten sinkkuja ajalta. No ei kyllä kuulosta, käsipeli. Joo, meillä oli saatiin korttipakka. Ihan siis pelattiin ristiseiskaa ja paskahousua. Ja voinko mikko toistaankaan sanoa? Niin, että kortin peli ei ole uunokortitkin, niin sit se tuli uutena pelinä siihen. Ja ehkä siellä sitten vaan napasteltiin jotain sinisiä juotin. Voit heittää sen, jos haluat. Heitettiin vaan todella väsynyttä ja paskaa läppää. Se oli niin kuin se meidän, miten me vietettiin aikaa silloin, kun tytöt oli iltanut vuotilla. Sitten sellaiset päivät, kun kaksi NS-parjaa on treffeillä, niin sinähän päivänä oli muilla aika paljon vapaa-aikaa, niin kuin pileiden jälkeen. Mä kysyn sulta tuonne, tuleeko sulla mieleen sitten tosi TV-ssä niin ensimmäisenä toi pidetysperseen lopettaminen? Vastaat siihen ja sit juonnut. Eli mä en vastaa sulle välttämättä enää mitään. Nostan kättä pystyyn, jos tulee mieleen joku pointti, mutta jos en nosta, niin ei ole. Joo, mä sanon, että kyllähän toi mättää ainakin tempparin ja Exxon The Beach, mutta kaikki on pideselyä. Kyllä siellä on ihan mukava kyllä meidän semensarikot alttarilla ja vain elämää, on sekin tavallaan silleen. No mä en tiedä miten se on kääntynyt näin päin. Mä kattelin niin kuin käytännössä, olinko mä kattonut 3 kautta ennen kuin mä menin itse sinne ja sitten mä katsoin sen meidän kauden. Ja mutta sitten viime kautta tai nyt tätä, joka on käynnissä, niin en ole kattonut kyllä yhtään. Et nyt tuossa tällä viikolla jouduin katsomaan pari jaksoa, kun seuralainen halusi katsoa ne, niin joudin itsekin katsomaan, mutta ei mulla ole ollut enää sellaista palavaa intoa katsoa sitä sarjaa. Pitääks mun sit niinku... Mitä helvettiä? Nyt ei taaskaan kuulunut, ei. Eihän mun tarvii enää kiittää häntä tässä asiassa, niin se on otettu mukaan siihen. En mä oikein tosi TV-tä seuraa. Että ei kannata sanoa siellä podcastilla vanhemmin versio, koska se on vähän näitä niille, jotka saattaa havailla, mitä joku on saattanut eteen katsoa. Mutta en mä mitenkään seuraa. Suurimmaksi osaksi, jos mä TV-tä katson, niin siellä pyörii Viaplay, Netflix, Disney Plusat, nämä perussetit. En mä oikein tosi hyvä seuraa. Urheilu ja sitten tommonen suoritoisten palvelu on niinku se mun juttu. Niin onko se huono, jos vähän pahoittelee sitä huonoa laatua? Mut ei niinku se sivuhaus edes vaan. Niin. Tavallaan vaikka noita äänetasoja nostetaan, niin kyllä se tommosena kuuluu sille tommosen muminana. Ja niin kuin sillä kaudella mitä oli meillä.
voitte heittää kun nopein läpän siitä. Mä voin heittää, no siis, voinko mä heittää tyyli jotenkin, että jos olet live-lähetystä tällä hetkellä kuuntelemassa, niin pahoittelut huonosta äänenlaadusta. Podcast-versio ollaan jo sitten niin nostettu panoksia. Ne kysymykset kyllä vähän tuollaisista jäämäkulosta. Mitä? Ne kysymykset jää vähän tuon kuuloseksi, vaikka niitä nostetaan niitä tasoja. Eli ehkä ei sitä. Kyllä siinä voisi jotain sanoa. Eikö se riitä vaan, että on pahoittelut, että äänenlaatu oli vähän huono? Joo, mä voin heittää siihen jotain, että pahoittelut, että äänenlaatu vähän pettää, että tekniikka nyt on tämmöistä. Ja tällaista tämä onko tehdä juttuja ennen. Tämä on näitä. Ei se riittää. Ei syytä me puhutaan podcasti pahoittelua. Lyhyt pahoittelu. Se tuo vähän semmoisen ammattimaisemman kuvan, että sitä ei vaan sivuuta. Mä voin heittää sen kortin pelulta. Joo, mä voin sanoa ekaan tuosta äänenlaadusta. Sitten sä voit heittää sen ja sitten lähdetään tuohon. Saarelta pois. Silloin oli niinku enemmän, että käytännössä melkein joka kuukausi. Eikö tuossa tuu se piippelipom nyt tämän haastattelun jälkeen? Joo, tuossa. Sitten meillä oli semmoinen niinku... Tai mulla on yksi kaveri, joka järjestää baari. Hän pitu saman tiedetään. Hän sitten kysyi, että haluttaisiko lähteä tempparin, kun se on kiertää Suomea. Ja sitten lähdettiin siitä kiertelemaan ympäri Suomen baareja. Ja siinä sitten poikaa lähti mukaan. Tämmöinen, että... Mutta ei me enää ihan... Että kortipelu vetu ekana mieleen sinkkuelämä. Ja kyllä se on vähän toisella peli. Ja se on nyt tosi hyvä. Heille se heti on jälkeen. Joo. En suoranaisesti kadu, mutta olisihan sieltä voinut jotain jättää poieskin. Tehtyä ei saa enää tekemättömäksi, niin ihan turhaan sieltä katuu mun mielestä. Mutta olisihan sieltä voinut jotain jättää tekemättäkin. Mutta missä jäätö minuutti jälkeen? Niin... Ei kuulu. Nyt pätkii niin pahasti. Ei oikeasti tästä. Mä en tiedä, kyllä se kuuluu aluksi, jos kannan jäädä siihen. Mulla on hyvä nappikuulokkeet, että oltais voitu pahata vaikka niitten. Sä kyllä sattuu, kun se on. Mutta kyllä kirsi että kyllä toi kirsi aamu sieltä kautta tullut tuohon, että ei sen pokalla. Ja mut vielä sattuu. Nyt on pakko, mä en kuule yhtään mitään. Jaa, minulla on julisuutta. Pekka vielä totesi sinne jotain, mitä helvettiä tää toimii. No totesi sitä, ei kuulisi. Ja varmasti tuli sometileillä lisää seuraajia. Tää on ehkä just se, mikä mä ihan eilen, jos vaan pystyy eilen hoitamaan. Ja sitten olisi varmasti saanut jonkinlaisen sosiaalisen median uran. Hei, katsotaan. Jos olisi halunnut. Tekin olla saanut. Ei se ihan meikäläisen ilmiöosaamalta sitten ollut. Tässä on tavallaan ihan komikkaakin mennä. Tulee päiviteltyä Instagramissa. Tosin tahatonta komikkaa. Tässä ei mitään kaikkuu. Niin, on aina kaikkuu. Iso sana mun mielestä, että se on aivan tila käydä. Alussa kuulosti siltä, niin kun se olisi jossain kaivossa. Se vähän kaivossa. Mä puhun tusina julkiksista ja sellaiset vanavi-julkiksista. Mun mielestä se, että sä osallistut tosi TV-ohjelmaan, ei tee susta julkista. Me jättiin minuut. Ajaanko tää ilmeisesti kiinni sen meidän ajan? Ja leffatähtiä. Ei kokonaan, mä tänne Merkannon kanssa on pidetty. Yhteinen julkiksena enkä minkään. Tänne Merkannon kanssa tää menee pitkäksi. Ei mitään mä esikuvanakaan kerran. Olen huomioinut sen tässä jo. Okei. Olis sitten vähän kivetään saman palkan. Joo, heitetään vaan palkan jotain. Vaikka minuutti otetaan läppää vaikka tuosta haastattelusta ja sitten mennään tuohon kolumniin. Niin siis tästä vikasta. Niin, vaikka tuu sitten kunnes mennään tuohon haastikseen tähän tuus. Joka päällimmäisenä jäi mieleen se, kun mulla ei tullut äkkiseltään mieleen jotain läppää, mitä mä voin heittää. Mulle tulee se, että mä voin pahoitella tätä äänenlaatua. Mä en oikeesti keksi mitään läpän heittoa nyt oikeesti tästä. Mä keksin. Okei, sä voit heittää sit läppää. Mä voin kysyä sut jotain kysymyksiä. Kysyä sen vaikka, joo. Musta tuntuu jossain kohtaa sinne rivissä, että mulla on jalat pettää. Niin, vaikka semmoinen, että onko sinkulla mitään karuttavaa? Koska eihän millä se varmaan mitään menetettävää mun mielestä. Tavoin.
Totta kai, kiitos, että kutsuit, että tää oli. Kanava, jota kuuntelet, on Radio 360 astetta. Pahoittelut siitä, että äskeinen äänenlaatu oli pikkusen mitä oli. Tämmöstä se on, tekevälle sattuu, kun etänä tehdään ja tekniikka temppuilee, mutta ei siinä mitään. Mennään eteenpäin. Kun kuuntelin Joonan hyvää ja antoisaa halastista, niin mulla ei tule kyllä ekana sinkkuelämästä mieleen korttipelit. Että kyllä siinä on mun mielestä kyllä vähän erilaiset pelit ja leikit mukana kuin kortit. Joo. Niin, miten se ottaa? Kukin elää sinkkuna, miten huvittaa. Mutta miten sitten, kun Joona sanoi, että hänellä nyt ei ollut hirveästi mitään kaduttavaa tuossa noin, niin mä oon vähän sitä mieltä, että sinkuilla on vähemmän kaduttavaa kuin pareilla, koska sinkut ovat siellä niinku vapaina ja hän niitä voi tavallaan syyttää mistään, vai voiko? Niin, no se varmaan vähän riippuu siitä, että mitenkä se vetää, että kuitenkin jotenkin siellä on kuitenkin niin kuin ihmiset kokee sen kokemuksen varmasti tosi eri tavalla. Tämäkin on nyt vaan mun täysin omaa spekulaatiota, mutta se, että miten jotenkin semmoisiin niin kuin töppäilyihin niin sanotusti suhtautuu, niin se nyt on varmaan sitten jokaisen semmoinen henkilökohtainen kokemus ja ajatus, että sitten toisia kaduttaa enemmän, toisia kaduttaa vähemmän, että mä en tiedä, voiko sitä oikein silleen hirveästi lähteä yleistämään tuota kokemusta. Ei, ja mielipiteitä on monenlaisia. Onko sinulla jäänyt tältä kaudelta mieleen erityisesti jokin hahmo ja hänen tekonsa? Anteeksi, siis osallistuja ja ihminen siis tempparissa. Temppari osallistuja. Kyllä mä sanoisin, että mun mielestä siis tämä varattu mies Juuso, niin hän on jotenkin tosi sympaattinen. Jotenkin tulee hyvä fiilis siitä. Hän on jotenkin semmoinen ihminen, joka vaikuttaa tosi helposti lähestyttävältä. Se ehkä päällimmäisenä mielessä. Onko sulla sit joku sellainen jäänyt mieleen? Niin, oliko tämä Juuso tämä joensuulaismies? Joo, oli. Joo, hän on erittäin sympis ja vaikuttaa todella mukavalta ja hyvältä tyypiltä. Eli ei mitään hävettävää hänen toiminnassaan. Ja seuraavaksi päästään kuuntelemaan lisää positiivien kiemuroista, nimittäin toimittajamme Silja Aunella ja Antti Kylmänen kävivät haastattelemassa sosiaalipsykologi Janne Viljamaata. Ja haastattelu koski Tosi TV:n hyviä ja huonoja puolia. Eli millaisia ihmisiä valitaan Tosi TV-ohjelmiin ja tyhmentääkö roskaviihde meitä sohvaperunoita? Suomalaiset seuraavat Tosi TV-ohjelmia aktiivisesti. Temptation Island, Big Brother, Sohvapernat ja monet muut sarjat päättävät sosiaalisessa mediassa sekä kiivasta keskustelua että myötä häpeän tunteita. Tosi TV:n maailma on sosiaalipsykologi Janne Viljamaalle tuttu. Hän on tutkinut kirjallisuudessaan esimerkiksi narsismia ja uskoo Tosi TV:n suosion johtuvan yhteiskunnan narsistisuudesta ja arvojen muutoksesta. Se on niin vähän idea, että siellä muistaa raisataan. Nyt saatiin jo niin paljon kiinni, että Juonto menee silleen, että Pekka kommentoi. Mä kiitän tästä.
totean, että hyvä, että tässä tuli nyt ainakin todettua se, ettei tosi TVn kattominen tyhmennä. Jos tosi TV tyhmentäisi, niin saattaisi ainakin itsellä olla aika huolestuttava tilanne. Pekka sanoi jotain, että eikä tosi TV ole pelkästään pidettämistä, perseilyä ja pettämistä. Siinä on varjopuolensakin, eikä kaikilla tosi TV-julkisilla mene aina elämässä niin kuin Strömsessä. Mä kommentoin sitä, että joo, no päteehän toi niin kuin kaikkien meidän elämässä aina, ei niin kuin Strömsessä mene. Suunniteltiin, että jos kerkiää, voisin tässä vaiheessa kysyä Pekalta, että tuleeko sulle sitten tosi TV:stä ekana mieleen niin kuin pidetys, perseily ja pettäminen. Pekka vastaa ja sen jälkeen juontaa sisään tämän Kaarinan kolumni. Joo, tuosta ei kannata tiivistää ennen, että sitä loppujuonta jälkeen. Okay. Loppujuonto on tosi hyvä. Se on positiivisen. Se on vaan, että kiitos ja hyvä. Niin sitten loistavaa vetäkää tuon seuraavan väliin ihan niin paljon kuin juttu on riittänyt. Eli saa jutella seuraavassa. Saa jutella. Sitten kun me haluamme, että nyt on pakko mennä, niin se. Okei, no sitten saat vastata pidemminkin tähän. Ja kysyä multa, että jos haluat, niin että mikä mulle sitten tulee ekana vielä. Mutta ei tarvitse kuitenkin vastata tosi pitkästi siihen. Tosi TV:ssä esiintyvien ihmisten omaksumat roolit ovat muuttuneet vuosien varrella. Esimerkiksi vuonna 2005 alkaneessa Big Brother Suomessa nähtiin Viljamaan mukaan menneen vuosina kauhuelokuistakin tuttuja urheilullisen pelimiehen ja niin sanotun helpon naisen roolia. Ei tule. Myös seksin harrastaminen BB-talossa oli yleisempää takavuosina. Nykyään formaattia on siivottu ja roolit ovat toisenlaiset. Tällainen perussuomalainen juntturarooli löytyy sieltä ja sitten sillä löytyy tämmöinen niin kuin, uskovainen. Ja sitten on myöskin tämä niin kuin kiintiö tohtori. Niin sanotaan, että tehtykö tää haahtis muuten Gleefidille? Tehtykö tää haahtis Gleefidille? On tehty. On. Okay. Jotkut onnistu. No ei sä katsotaan. Kaikki ei. Sitten jos Antti Haspiikan osuutensa tuli jälkikäteen. Mitä? Antti Haspiikan osuutensa tuli jälkikäteen. Niin, no, niin oli joo, se olisi ollut muuten pelkkää puhetta. Niin, no ei kai. Ei se. Se maailma on. Se kävelet sattuu yrkimään. Iljamaan mukaan ohjelmien katsominen voi olla monelle hyvä tapa nollata aivot helpon viihteen äärellä. Hän ei kuitenkaan usko tosi TV:n. Hei, mä muuten kiitän, että kiitos Antti, Silja ja Janne Viljamaa, koska Silja mainittiin tässä. Mitä sanot siihen? Jes. Ja sitten vaan tuo, että jo vettä sen. Se on varmaan sellainen nollausjuttu. Ei se nyt, kun samanlainen voi sanoa, että en mä tee tyhmentää sitä kauniita rohkea, niin en mä tiedä tyhmentääkö se, mutta se on silleen, että siinä ei tarvitse hirveästi haastaa itseään. Kiitos Antti, Silja ja Janne Viljamaa. Hyvä, että tuli ainakin nyt todettua se, ettei toi tosi TV:n kattominen tyhmennä ketään, koska jos tyhmentäisi, niin mulla saattaisi ainakin olla pikkusen huolestuttava tilanne tässä vaiheessa, sen verran paljon tosi TV:tä katteleen. Joo, no jos se tyhmentäisi, niin voisi olla. Ja eihän se tosi TV ole pelkästään sitä bileittämistä, perseilyä ja pettämistä. Että kyllä siinä on kaikkea muutakin ja siinä on myös ikävät varjopuolessakin, eikä kaikilla tosi TV-julkimoilla mene elämässä kaikki, kuten Strömsössä. Joo, siinä oot kyllä ihan oikeassa ja kyllähän tuo sama pätee meihin kaikki, että aina ei mene ihan niin kuin Strömsössä. Mutta mulla tuli mieleen, että tuleeko sulle sitten ensimmäinen mieleyhtymä tosi TV:stä, niin bileetys, perseily ja pettäminen? Vai liittyykö siihen jotain muutakin? Se vaan riippuu ohjelmasta. Tämä tuo perseily ja bileetys kaikkien päde. Että kyllä on myös olemassa musiikki, esim. Idols ja Voice of Finland ja myös Taidokin eli Talent. Ja kyllä rakkautta voi etsiä myös ilman perseilyä ja pettämistäkin. Esim. Sympaattisin ohjelma on varmaan ensinnäkin alttarilla, koska siinä ei ole bilettämistä ja perseilyä, vaan siinä on ihan kaikki psykologit popeista myöten mukana katsomassa, että miten pareilla menee ja löytävätkö he sen elämänsä rakkauden siinä alttarilla vai ei. Jos mä heitän sulle täältä, sano ensimmäinen asia, mikä sulle tulee mieleen. Okei. Okay. Ex on the beach. Exat. Sohvaperunat. Televisio. Mulla lyö pääty. Ja BB? Ahtaan paikan kammo. Niin se viittasi siihen sun aikaisempaa. Niin. Mut kyllähän siellä voi myös avautua siinä päiväkirjahuoneessa.
Ja seuraavaksi kuuntelemme viittomakielisen kuuran toimittajamme Kaarinan kolumnin Tosi TV:stä. Ja siinä keskustellaan siitä, että miksi jotkut ihmiset jäävät suomalaisen Tosi TV-maailman ulkopuolelle ja mistä se johtuu. Kolumni luki toimittajamme Silja. Suomalaiset Tosi TV:ssä mieleeni tulevat Big Brother Suomi ja Temptation Island. Varmaan sen takia, että he ovat olleet jäljessä eniten näkyvillä aikoina. En ole koskaan seurannut niitä tai edes muita suomalaisia realitysarjoja. Niin ne oli erittäin hyviä ne sun kysymyksiä, että mikä tulee mieleen. Ihan mahtavaa. Se oli tosi hyvä. Tulee sille. No hyvä. Hienoa. Tuli hyvä. Se ei ole kuitenkaan ainoa syy, miksi en ole erityisemmin katsonut suomalaisia Tosi televisio-ohjelmia. Voin kuvitella, miksi realitysarjat ovat toisille erittäin viihdyttäviä ihmisluonnon vuoksi. Mutta kaikille ne eivät ole edes saavutettavia. Esimerkiksi osassa kotimaisista Tosi TV-ohjelmista ei tekstityksiä näy. Täyskuulevan ja äidinkieleltään suomenkielisen henkilön on ehkä vaikea ymmärtää, että monet mediasisällöt eivät ole saavutettavia kaikille. Ja Nelosen automaattinen puheentunnistusohjelma on suoraan sanottuna perseestä. Kaikki Nelosen Tosi TV-sarjat ovat siis jääneet minulta näkemättä. Suomessa on yli 800 000 ihmistä, jolla on jonkinasteinen kuulon alenema. He kaikki, minä mukaan lukien, hyötyisivät laadukkaasta tekstityksestä, ja hyvä tekstitys vaatii ammattitaitoa. Lisäksi vuoden 2019 lopussa Suomessa asui lähes 413 000 vieraskielistä, eli 7,5% koko väestöstä. Hekin ovat varmaan jääneet suomalaisen Tosi TV-maailman ulkopuolelle. Tutkimusten mukaan tekstitys tukee vieraskielisten henkilöiden suomenkielen oppimista. Toisin sanoen, Suomessa on arvioiden mukaan yli 1 000 000 ihmistä, jotka hyötyisivät kaikkien ohjelmien tekstityksestä. Nykyään osa reality-sarjoista tekstitetään, mutta en jaksa aina erikseen selvittää, onko jokin suomalainen ohjelma tekstitetty vai ei. Olen siis joutunut jättämään suomalaiset Tosi TV-ohjelmat. Ja sitten tai jotain. Miksi 100% mediasisältöä saavutettavuus on edelleen utopistinen asia nykypäivän yhteiskunnassa? No kun me, siis meillä on tosi EU:n saavutettavuusdirektiivikin voimassa. Mä voin sanoa vaikka, että olisi hyvä. Ihmettelen myös, miksi Tosi TV-ohjelma on harvoin mukana erikoisuuksia. Mä kerran mainitsen tässä sen kuurien yliopistosta, niin lähtenkö sanoa jo jotain, että voisi katsoa. Moninaisuuden puuttuminen on toinen syy, miksi jotkut kokevat ulkopuolisuutta, eivätkä ole saavastuttavia hahmoja reality-sarjoista. Mitä Tosi TV-ohjelmaa katsot seuraavaksi? Tulosten mukaan vuonna 2019 valkoiset jos tehdään sille, kiitos Kaarina, huominen ja Silja. Ja sit sä heität heti sen kysymyksen. Oliko sulla joku siis? Mitä Tosi TV-ohjelmaa katsot seuraavaksi? Ja sitten mä vastaan ja sanon, että nyt rupeaa kuitenkin olemaan aika siirtyä kohta viikonloppuun tiettoa. Mä en kerkeä luultavasti kysymään sulta takaisin, mutta anna mennä vaan. Maailma on kuitenkin muuttunut parempaan suuntaan. Okei, no mä kysyn sitten, mitä sitä? Mutta mä kiitän ja jatka sitten. Mielellään näin, kun pitää niin sanoa jo, että kiitos heille. Ja huonokuuloisten nuorten yliopistoon. Se on ainoa merkki, mistä tarvitsee huolehtia. Tämä on varmaan ensimmäinen viittomakielinen realitysarja ikinä, jonka kuulot itse toteuttivat. Kaikki kiitän ja sitten kysyvät heti. Tajusin, että se on Tosi TV-sarja siinä, missä muutkin. Siinä on ylidramatisoituja kohtauksia ja sisällön punainen lanka on välillä hukassa. Minusta on kuitenkin tärkeää, että eri vähemmistöjen edustajat ovat mukana Tosi TV-maailman valtavirrassa. Minullakin on oikeus valita, haluanko katsoa reality-sarjojen kaltaista roskaa vai en. Kiitos Kaarina Huovinen ja Silja. Ja mitä sinä Aleksi, kun tässä viikonloppu kohtapuoli alkaa, niin mitäs Tosi TV-ohjelmaa ajattelit katsoa seuraavaksi? Meikäläisen viikonloppusuunnitelmat. No, veikkaan, että viikonloppuna ei tule hirveästi Tosi TV:tä katsottua, mutta kyllä mä aika innolla ootan noita ensi viikon temppareita, että uskon, että sieltä on taas timanttista settiä tulossa niin sanotusti. Mites sit itse? Onko sulla joku? No, mulla on aika lailla sammeli. Ootan ensi viikon temppareita, kun kuuta nousevaa. Ja myös YouTubessa Juufinin hauskoja tempparikoosteita. Ai että, vanha kunno. Juufin, mutta nyt
rupeaa hei kuitenkin ole aika siirtyä kohti viikonlopun viettoa ja lopetella samalla tämä meidän Tosi TV-radio-ohjelma. Kiitokset kaikille kuuntelijoille ja oikein mukavaa perjantai jatkoa kaikille. Kiitokset myös minunkin ja koko toimituksemme puolesta teille ja hyvät viikonloput kaikille ja oikein nautinnollista syyslomaa. Radio 360 astetta ajan tasalla.